No niin, sitä ollaan sitten vaaleihin lähetty taas. Kyllä, Joo. ehdottomasti. Kyllähän se on lähettävä, kun paikkaan vaikuttaa. Joo. Kyllä tässä nyt on isoja juttuja esissä vielä. Paljon on tehty köpsyyksiä. Kyllä. Sehän se on syy, että sinne itsekin tuli taas lähettyä. Aikaisemmin näki hyvinvointialuetta ja sivusta katselut, miten Joutsassakin asiat menee niinku vähän heikkoon suuntaan. Joo, tekemistä on paljon ja tarvitaan rautaisia tekijöitä. Niin, ja kuuntelijoita. Ja sit kun sinne mennään, niin pitäisi lähtökohtaisesti tietää, mistä päättää. Kyllä. No höystösessua. Voi. Kerta kaikkia. 500 ihmistä perehtyy aiheeseen ja kaikki tietää totuuden. Ei minkäänlaista toteutusmahdollisuutta minkäänlaiselle tuulipuistolle. Ja onko tämä hanke strategian mukainen? Niin, puhutaan luontaisista vahvuuksista, vesistöistä, kansallispuistosta, luonnosta ja asumisen rauhallisuudesta. Kyllä. Kesäasukkaat on meidän kunnan vahvuus, mutta heidän mielipidettään ei kuunnella ollenkaan. Sinä yrittäjänä tiedät. Ne ostaa sulta palveluita, ne korjausrakentaa mökkejä, laitureita, investoi uusia. Kyllä. Ja pelkkä hankealoitus pistää nää jäi. Kyllä. Pelkkä idea tästä. Monta kiinteistökauppaa on jäänyt tekemättä seutukunnalla. Ja Höystösessä on lähialueelle leivominen on jäänyt muuttamatta. Kyllä. Kyllä se näin on, että sille hommalle laitetaan stoppi. Siitä tietysti on turha se enempää jauhaa, mutta alle 2,5 kilometriä, kuten MTKkin sanoo, niin se on ihmisten kiusa. Kyllä. Ja koko taajama, koko pitäjä on siinä. On. No mitäpä tuum keskustan kehittämisestä? Ja Joo. puhutaan nyt tästä keskusta-alueen kehittämisestä. Ei puolueen. Ei myö toisten puolueiden asioihin puhuta. Joo, ei ole meidän tehtävä. Joo, siinä on myös toinen semmoinen asia, että kyllä on ollut karmeita seurata tätä toimintaa tähän asti. Meillähän on joku työryhmä vissiin kunnassa, mikä on tämä oikein keskusta kehittämistyöryhmä ja on insinöörit laatinut suunnitelmia ja eikö ne ole aika kamalan näköisiä? No ei hyvänen aika, että välillä tuntuu homma silleen, että mistä muropaketista niitä nykyajan mitä nykyajan pätevyyksiä hommataan. Että ensinnäkin ei aidosti kuulla, ei aidosti tunneta, eikä aidosti tehdä kotiläksyjä, jonka jälkeen ruvetaan tekemään selvitystä, mitä Joutsaa tarvitaan. Tämä on taas esimerkki äärimmäisen huonosta valmistelusta. Kyllä. Ja sitten kun se valmistelu tulee, niin se väkisin juntataan. Onko tässä kyse junttauspolitiikasta? No pikkusen tuntuu siltä, että kyllähän niinku ne alueen yrittäjät on erittäin pettyneitä. Joo, tässä ollaan pahimmillaan aiheuttamassa ihan valtavaa vahinkoa yrittäjille. Niin. Ja kun se pitäisi katsoa kokonaisuutena se liikenteen ohjaaminen Nelostieltä Joutsaan. Kyllä. Ja se, että miten me saadaan sieltä Nelostieltä ne ihmiset poikkeamaan tänne Joutsaan. Miten me saataisiin hyödynnettyä ranta ja kylän näkyvyys. Kyllä. Ollaanko me nyt istuttamassa puita ja tekemässä pitkospolkuja sitten? Niin, kun niille voidaan ohjata siitä sitten. Tässä on kylällä monta hyvää ulkoilureittiä.
Höysteses suohan se oli oikeastaan syy, miksi minä tähän lähdin. Ja se, että haluan vaikuttaa ja paikallista osaamista kunnioittaa. Kyllä, joo. Että kun kaikki mikä tulee muualta ulkoa tai mikä tahansa idea, ei se tarvi olla kuin KH-koneiden myyntimies. Ravaatti kaulassa, ostakaa pyöräkone. Homma on se. Kauppa tulee. Kauppa tulee. Mitenkä siellä Leivonmäellä? Miten ne kuntalaiset kokee, miten ne otettu huomioon päätöksenteossa? No ei se nyt oikein hyvältä se palaute aina tunnu, että kyllä ne kyläläiset näkee sille, että enemmän heidän ääntä pitäisi kuulla ja kunnioittaa. Niin, ja samaa se on tässä Joutsassa. Joo. Ja varmasti joka kylällä. Kyllä. Kyllä siihen tarvitaan muutos. Kuullaan aidosti ja haastetaan mukaan. Mutta sehän tässä mulla on vähän se oma teema ollut, että ei aina niinku hirveästi niinku vaadittaisi, vaan tehtäisi. Ja hyvä esimerkki tästä joutsalaisesta tekemisen kulttuurista on yhdistykset, jossa ihmiset tekee vapaaehtoisesti ruinaamatta koko ajan kunnolla. Kyllä. Ja se on tekemisen kulttuuri. Kyllä. On talkooteatteria, on liikunta, urheiluseuraa, vaikka summit. Mutta sitten siellä välillä osa vetää ohituskaistaa aika kovasti. Kyllä. Ja sitten kun puhutaan, miksei ole talkoolaisia, miksei ole uusia aktiivia näissä yhdistyksissä, niin mistä se on? Kun mennään oikealta ja vasemmalta on. Kyllä. Taitaa olla enemmän vasen se kaista. Kyllä se vasen kaista se on. Päätöksentekijällähän on semmoinen hyvä päätöksentekijä saa kyllä sanoa kyllä tai ei. Ja sitten on niitä tyhjää äänestäjiä. Mutta miten tämmönen, jos mennään tähän meidän kunnanjohtaja Nissis. Hänhän pääsisi periaatteessa eläkkeelle. Kyllä, taitaa olla nyt, että rupeisi kohta olemaan ikä täysi. Joo, ikä on täysi ja eroikä on tulossa. Joo. Tämän valtuuston tarvitsee ruveta miettimään, mikä se toimintamalli on sitten Nissisellä höijää. Kyllä, kunnanjohtajakysymys on varmasti yksi merkittävimpiä asioita tulevalla valtuustokaudella. Ja varsinkin se viesti kentältä, mitä tämä ehdokkuus nyt vähän niin kuin aiheuttaa. Kaksoisroolitus. Aika mielenkiintoinen kysymys. Kun kaveri on kuitenkin ei ole ollut koskaan niin lähellä, hän on ollut etäinen. Isoja kysymyksiä. On. Äänestääkö jopa valtuustoluottamuksesta? Aika näyttää. Kaikki on mahdollista. Niin. Mutta kyllä kentällä viesti on se. Kyllä siitä paljon puhetta tulee. Onhan se ollut ihan uskomatonta, kuinka meidän vaaliliiton perussuomalaisten ja kokoomusten tapahtumat on vetänyt väkeä. Kyllä. Kyllä sitä kentän ääni tosiaan hyvin vahvana tulee tietyissä asioissa. Oikein semmoinen kansanliike on syntynyt. Kyllä, se on oikein kuvaava sana nyt tähän. Ja sehän on tämän vaalien alla parasta. Kyllä. Ihmiset tulee, tukee, soittaa. Välillä siellä vähän kipinöi puolia toisia. Aina se kuuluu tähän asiaan, mutta... Kyllä. Mutta parasta on, että ihmiset puhuu. Kyllä. Kyllä. Puhuu, että strategiaa olisi valmisteltu etukäteen. Kyllä. Eihän se nimme. Sehän on valtuuston tärkein työ. Se menee vähän väärinpäin tämä systeemi. Siinä on tietysti ollut ajatus, että valtasuhteet säilyisivät. Siinä on ehkä pelattu sen piikkiin tässä asiassa. Epäilen, että nyt tehdään historiaa. Tanssia vie joku muu kuin keskustaryhmä. Kyllä me siitä lähdetään. Jotsassa on paljon hyvää. On yhteisöllisyyttä, on paljon tekemistä, on paljon touhuja.
Ja paras tapa on tukea sitä, että osallistutaan niihin yhdistysten toimintaan, maksetaan jäsenmaksut, ollaan aktiivisia, ollaan toimeliaita. Eläkeläisjärjestöt pelaa siellä mölkkyä, lapset juoksee salibändipallon tai jalkapallon perässä, hiihtää, suunnistaa, yleisurheilee, ajaa motocrossia, nauttii elämästä. Joutsassa on turvallista. Kyllähän meillä niin huippuluokan liikuntamahdollisuudet on täällä kunnassa ja niistä pitää olla tosi ylpeä. Ja lapsilla ja nuorilla on mahdollisuus harrastaa, niin kuin kerroit, niin hyvin laaja-alasta liikuntaharrastuksia. Ja tässäkin sama vanha viisaus. Ei ne seinät, vaan se sisältö. Ja jos se sisältö loppuu, niin sitten se on huono. Mutta siihen me kaikki voidaan vaikuttaa. Kyllä. Ja ensisijaisesti, kun jokainen meistä huolehtisi itsestään, perheestään, lähimmäisistään ja toinen toisistamme, niin kyllä tää hyvä tulee. Tuota ei paljon viisaammin voi sanoa. No mitä Jussi, onko tämä se Joutsa, mitä me haluamme, vai olisiko kuitenkin aika muutoksen? Kyllä muutoksen aika on nyt. Se on ihan selvä. Kokoomuksen ja perussuomalaisten vaalivoitto Joutsassa tuo positiivisen muutoksen ja kehityksen. Kyllä, se on totta. Se tuo tasavertaista päätöksentekoa. Kaikkia kunnioitetaan ja kuullaan päätöksenteon eri vaiheissa. Ketään ei laiteta ulkokehälle. Ei. Ja erilaisia mielipiteitä kunnioitetaan. Ne on voimavara. Kyllä. Ja virheet myönnetään ja virheistä opitaan. Kyllä. Meillä on haasteellisia tilanteita. Meillä on kuntataloudessa voi olla haasteita. Meillä voi olla monessa asiassa haasteita. Mutta meidän pitää tunnistaa ne riskit ja tosiasiat. Joutsan kunta kyllä pystyy menestymään, kun ymmärretään meidän ikärakenne, ymmärretään meidän väestökehitys ja tehdään asioita positiivisesti kuitenkin ja pitkäjänteisesti korjaa. Lottovoittoja ei ole. Ei ole. Ja lottovoittopolitiikka ei tuo kestävää kehitystä. No mites Pekka tämä Leivonmäen Tarpaper-homma? Ootko siihen kerinyt perehtymään? Se on aika iso kokonaisuus, mikä varmasti tulee näkymään seuraavalla valtuustokaudella. No, helppohan tässä on jossitella, mutta asiathan oli päivän selvät jo lupia myöntäessä, että nyt ajetaan. Eli suuria virheitä on tehty. Riskiarviot ja lainsäädännön tuntemattomuus paistaa läpi, että Joo. kyllä jokainen pystyy arvioimaan ne riskit, kun puhutaan ympäristöriskeistä, niin aina se kustannus lasketaan sen mukaan, mikä se on se alueen palauttaminen siihen kuntoon, missä se on ennen toiminnan aloittamista. Eli vakuudet ei ollut riittäviä. No ei todellakaan ollut. Vakuudet oli täysin riittämättömät ja kyllähän nyt jokainen sen näkee. 2 asiaa, mitä tullaan tekemään, on toinen, että me emme tee lupa-asioilla elinkeinopolitiikkaa. Kyllä, se on hyvä. Ja me luultavasti erkautamme lupa-asiat tekniseltä pois ja teemme uuden lupajaoston, joka katsoo asiat vain ja ainoastaan lainsäädännön näkökulmasta. Tälläkö me estetään uudet Tarpaper-ongelmat tulevaisuudessa? No ainakin minimoidaan riskit sitten. Että elinkeinopolitiikkaa pitää tehdä muilla keinoilla kuin lupa-asioilla. Se vääristää kilpailua pahemman kerran. Tässä sitä tulee iltasi istuttua ja
rauhoituttua aika useasti. Että Joutsassa kuitenkin luonnon lähellä. Taajamassakin tässä asua, niin tuossa on Valklamin pitkospolut muutaman 100 metrin päässä. Ja lapsilla turvallinen paikka lähteä kouluun. Ja harrastukset on vieressä. Niin kyllähän tää Joutsa kuitenkin hyvä paikka asua, elää ja yrittää. Kyllä, ehdottomasti. Meidän pitää vaan yrittää sitten pitääkin se sellaisen. Ja mehän pidetään. Kyllä. Mikäli se meistä on kiinni. Niin. Ja ideathan meiltä ei lopu. Ei lopu. Ja kaikkia ei kannata toteuttaa. Ei välttämättä. Ja ne toteutetaan, mitkä yhdessä katsotaan järkeväksi kuntalaisten kanssa. Kyllä. Joo. Otetaan asioista selvää ja muistetaan se päättäjän selvittämisvelvollisuus. Selvitä ja selvitä. Joskus tuntuu, että se on tainnut vähän unohtua. Joskus. Tässä nykyisiltäkin päättäjiltä. On niin helppo hypätä ja uskoa mitä vaan. Kuule Jussi, No. otapas tää keskusta-alueen kehittämissuunnitelma. Onko se siinä? Voi herra jestas. Menikö se nyt tulee? No sehän meni nyt tulee. Voi et. No. Oiskohan tehdä parempi? Aloitetaan alusta. Kyllä, näin me tehdään. Se meni nyt tuon.